No niin, morjesta. Tänään olisi tarkoitus esitellä tuo ja tuo. Eli puhutaan vähän, että mitä tässä 2020 kaudella tapahtuisi. Mutta joo, esitellään nämä nyt ensin. Aloitetaan vaikka Opelista. 1.4 Opelin moottorilla. Ja täältä on sisältä purettu kaikki. Piti ajaa tällä noita Pelto Endurance kisoja. Epätullut talvea yllättää. Ja sitä on vähän maalailtu ja tälle. Tollanen se on sisältä. Me ostettiin kans semmonen valkonen. Mä laitan vaikka tähän kuvan. Niin haettiin semmonen varaosa autoksi. Se nyt on tuolla mummulassa. Siinä on hienosti iskätään tommosetkin. Katotaas millainen moottori siellä on. Oho. Siellä on semmonen. Siirrytään tuohon Volvoon, mikä on vaikka varmaan vähän kiinnostavampi vehe, että se on tosiaan tommonen projekti Volvo, mistä pitää shokkisauto tehdä, mutta en tiedä sitten. Siellä on takapää hitsailtu kokonaan, on siellä nyt noita tämmösiä reikiä. Tommosia. Mutta tosiaan sieltä puuttuu tekniikka. Semmonen pitäisi löytää jostain. Siinä ohjaus ja kaikki nämä vehkeet jo valmiina, että siinä niin iso hommaa sitten loppujen lopuksi on, kun saisi tekniikan. Pikkasen saa paikkoilla. Ihan pikkusen vaan. Siellä toi toinen puoli samanlainen. Kun me haettiin tää tuota kaverilta, niin ostettiin tämä. Ja sitten tuli tämä keulapaketti toinen tämmönen erikseen, että saatiin siltä vähän varaussaa tuohon toiseen Volvoon. Oliko se nyt 300 vai 350, en ole ihan varma, mutta ei se niin hirveästi maksanut loppujen lopuksi. Pikkasen saan täältäkin hitsutella tällaisia, mutta tuossa syksymällä viime vuoden loppupuolella niin purin täältä sisältä kaikki. Ovista lasit pois, katoista kaikki noin, nyt saa vielä ottaa pois. No, mikä nämä ne on, käsipidikkeet vai mikä? Lasit sit otin näistä lukot pois, kun ne hitsataan kiinni ja takaluukun kiinnikkeitä, tämmösiä pikkuhommia. Että, sitten kun mietitään 2020 vuoden kilpailua tai kilpailuita, niin nyt kun tää koronavirus tuli, niin se vaikuttaa nyt vähän siltä, että ensimmäinen kisa on Somerolla, päivämäärää en nyt tietysti muista. Kolmas kisa olisi Kardaani, kun itse tässä on miettinyt, että jos olisi oikein hullu ja tekisi tästä sinne auto, en tiedä. 3 kuukautta vähän päälle kauden. Tai Kardaanin kunkkuu. En mä oon ihan varma, mulla on 4 kuukauttakin. En oo ihan varma, mutta olisi siitä hieno tehdä auto, mutta kun osia tarvis ja motivaatiota, että en tiedä. Toinen auto jostain pitäisi saada. Ajateltiin, että haetaan Lapualta. 13.4. olisi ollut kisat siellä. Ajateltiin, että haetaan sieltä. Mutta eipä niitä sit saa kisoa järjestää, kun kesäkuussa sitten ajetaan, jossa tästä selvitää kyllä kai. Täällä Suomessa varmaan niin iso vaaraa. Tai no mistä minä nyt tiedän. Mutta joo, ehkä me sit ostetaan jostain kaverilta, mistä tämäkin haettiin, projektiauto.
Siellä niitä on, että pienillä kaaripäivityksillä ja tämmöisillä pikkuhommilla niin saas jo hyvä auto sieltä, niin ehkä sieltä tää sit haetaan jostain, jos nettiautoa tulee jotain kiinnostavaa. Mutta juu, en sit tiedä. Mitä tehdään, näkyykö tää? Siellä on peräpaikallaan. Se on Volvo joku pikkuperä, en muista oikein tarkkaan mikä oli. Mutta jos mä saan takaa kuvattua varmaan vähän paremmin. Siellä se möllöttää. Sinne pitäis hitsailla se lukkoon ja tälle. Kaikki luukut saa teitä mukana, laseja nyt ei oo. Tossa on takaluukku. Tarkentaisitko? Noin. Siinäkin on vähän tommosta, mutta ei se nyt niin tarkkaa ole. Nuo täytyy saada. Mä en niitä nyt saanut nopeasti, kun koitin tossa irrottaa, no niin hemmetin tiukassa. Joo, lokaarit on laitettu kiinni melkein tuolta alhaalta nyt, ne ei oo vielä. Niin, saa sen nähdä, että koska tää valmistuu, mutta, katsotaan nyt mitä tulevaisuus tuo tullessa, että en mä tässä varmaan enempää kuvaile, että ehkä jos tota aloittaa, niin tulee semmoista niinku videotos, missä rakennetaan tää, tai jos haetaan joku projektiauto, valmistellaan sitä, niin ehkä siitä tulee sit videota. En tiedä, koska mahtaa tulla seuraavaa videota, kun ei oikein oo mitään kuvaamista, eikä loppujen lopuksi kiinnostustakaan oo. Katsotaan sitten. Kiitos kun katsoitte videon ja nähdään tulevaisuudessa.